Aloitin Inspixen, koska halusin vaikuttaa omaan elinympäristööni. Inspix on yhdistys, jossa nuoret toteuttavat erilaisia ympäristön viihtyvyyttä edistäviä toimia. Aluksi halusimme, että Inspixistä tulisi itsenäinen, positiivisesti, anarkisesti toimiva yhdistys, joka pyrkisi vaikuttamaan ajassaan kokemiin tärkeisiin asioihin, jotka tällä hetkellä ovat mielestämme ympäristö ja nuorten työllistäminen. Olisiko siihen kiva tehdä joku maalaus? Mites teidän mielestä? Tällä hetkellä Inspix on kovaa vauhtia matkalla tavoitteeseensa. Meille on hakeutunut paljon luovan alan nuoria, jotka ovat aktiivisesti tekemisissä kaupunginhallinnon ja eri yrittäjien kanssa. Aloitin viime viikolla. No nyt on tässä melkein 2 kuukautta ollut hommissa. Tosiasiallista touhua, että vaihtelevaa duunia. Ei tarvii yhtä ja samaa tehdä. No mielestäni ihan hyvää toimintaa hyvien asioiden puolesta. Että olen tykännyt todella paljon. Työkaverit on kivoja ja ilmapiiri hyvä. Inspixen tehtävä on olla luomassa ja toteuttamassa uusia työllistämistapoja sekä innostaa ihmisiä itsenäisesti huolehtimaan ympäristöstä.